Kasaat sen kasan. Sieltä ei kuskille käynne. Niin joo. Eihän siinä tehdä keskelti tämän pätkän jälkeen. Avauskierroksella silti ylivoimainen kärkipaikka. Mikä tökkä? Se saatiin vielä sitten mennä.
Se ei ollut kyllä siltä yhtään hirvittävän ollut. Se meni kyllä mielenkiin. Varottakaa! Vittu jes! Tää oli se niinku pahin luokka. Oli se niin päivä niin. Melkein meni punainen vanha kokkola. Ei muuta kuin varoitusta!